Ossi Opa Louhivaara. Mies, joka on antanut itselleen lempinimeen Skill Opa. Kertoo jo aika paljon teikusta tietenkin. Terve. Terve, pakona terve. Hei. Nyt on tullut semmoinen aika, että teikäläinen on päättänyt tai tehnyt päätöksen, että huikea kiekkoura loppuu tähän kauteen. Onko ollut pitkä prosessi tämmöinen mietintä? No kyllähän se on periaatteessa silloin, kun aikoina pitkän sopimuksen teki, niin kyllä se oli silloin niin kuin vähän jo siellä takaraivossa, että ehkä jos kaikki niin kuin hyvin menee, niin silloin se on se hetki, kun se sopimus loppuu, niin se on niin kuin viimeinen. Ja kyllähän tässä on kaiken näköistä tapahtunut tässä matkan varrella, mutta kyllä se tähän kauteen kun lähdettiin, niin kyllä se niin kuin aika selvät sävelet oli. Ja tällä kaudella tapahtuu kaiken näköistä. Näköistä tässä on, niin ei se ainakaan niin kuin vaikeuttanut tavallaan sitä päätöksentekoa. Että kyllä tässä aika selkeät linjat on ollut jo pitemmän aikaa, että viimeisin vedellä. No kuitenkin 15 kautta Jypissä, 2 SM-kultaa, ET-mestaruus, CHL-mestaruus. Taitaa olla jokunen pronssikin vielä siellä. Tämmöisiä mitallimääriä tai mestaruuksia ei ole kenelläkään muulla kuin Tuppuraisella. Teillä Allun kanssa kahdestaan tämmöiset jutut, niin minkälaisia ajatuksia tämä saavutusmäärä tuo itselle mieleen? No ei oikein nyt totta kai hienoja muistoja paljon, että saanut kokea semmoisia hienoja juttuja, spessu juttuja hienojen joukkueiden kanssa, että en nyt oikein vielä, että ehkä sen sitten joskus myöhemmin ehkä sitä alkaa muistelemaan niitä juttuja enemmän ja enemmän, mutta totta kai päällimmäisenä, niin kuin, että on saanut tavallaan kokea niin kuin hienoja juttuja ja just nimenomaan niitä mestaruuksia, että on päässyt pärjäämäänkin hienoissa joukkueissa. Että kuitenkin vähän niitä, mitä on aina unelmoinut ja varmaan jokainen jätkä unelmoi, kun alkaa pelaakin lätkä. Että niin. Ehkä toivoisin, että jokainen pääsi joskus kokemaan semmoisia, niin sitten taas tietää, mitä se vaatii ja minkälaisia uhrauksia joukkue joutuu tekemään ja minkälaisia se arki sitten on silloin, kun se oikeastaan taistellaan mestaruuksista. Ja onhan siellä niinäkin vuosi, kun paljon mestaruuksia tuli ja pärjättiin, niin olihan se arki välillä vähän semmoista, että se oli aika rankkaa, mutta kyllä niitäkin taas muistelee aika hymyssä syyn nykyään, että mitä siellä on tapahtunut, sattu ja tapahtunut matkan varrella. Että hienoa muisto. Joo, ja se on totta, että tosiaan läheskään kaikki ei pääse noista mestaruuksista maistelee, että se on iso juttu. Onko kuitenkin joku noista 4 mestaruudesta jäänyt ehkä eniten mieleen? No en. No totta kai eka jää aina omalla tavallaan mieleen, mutta sitten taas totta kai, niin kuin jos, kyllä mä ehkä kuitenkin noin liigamestaruudet on parhaiten jäänyt kuitenkin mieleen. Että ekahan oli ihan huikea sillä, että se oli koko joukkue, että en tiedä, oli siellä ehkä jollain ollut joku, että oli ollut vähän niin kuin sivuroolis voittanut mun mielestä jonkun mestaruuden jossain, mutta muuten kaikille oli ihan ensimmäinen juttu se, että olihan se sillä tosi hieno. Ja kyllä se toinenkin oli, mistä lähtökohdista lähdettiin siihen kauteen ja minkälainen puskus oli koko kauan läpi ja kuinka niin kuin, jos joskus oltiin tiiviitä, niin silloin oltiin kyllä niin tiivis nippu, että kyllä ehkä niin kuin nämä on kuitenkin ne päällimmäisenä ehkä vielä. En tiedä, johtuuko se siitä, että se on viimeisiä, se on niin tuoreessa, tai ei se niin tuoreessa, mutta tuoreemmassa muistissa, niin se 2012, että miten se niin kuin, ja kuinka viimeisillä voimilla me oikeastaan se silloin voitettiin, että kun 2009 oli kuitenkin semmoinen, jotenkin siinä oli semmoinen luotto, että me ei vaan voida hävitä, mutta sitten se 2012 oli kuitenkin, kun muistaa sen viimeisenkin pelin, että itse oli jo pois pelistä ja muistaa niin esimerkiksi sinä ja JP, ja kuinka moni oli niin kuin oikeastaan, ettei jos enää pystynyt pelaamaan. Niin. Kyllä se ehkä niin kuin kuinka se oli kuitenkin saanut niin kuin taisteluvoitto. No onko vielä noista mestaruuksista, niin onko niistä jäänyt joku semmoinen tietty hetki mieleen, että onko se joku tietty peli tai joku tilanne, tai onko se ollut se juhlat vai onko se ollut se koko kausi kokonaisuudessa, että mikä siellä on jäänyt mieleen. Et mä itse mietin tuossa, että mulla ehkä siitä ekasta mestaruudesta, mä en niistä peleistä edes oikein muista mitään. Sitten on vaan ne juhlat ollut niin kuin se, mikä on mielessä. Ja taas toisesta mestaruudesta ehkä enemmänkin jäi ne pelit, varsinkin se jokerisarja. Ja ehkä toisesta mestaruudesta on kyllä ehkä eniten jäänyt mieleen se meidän Lontoon reissu. Että se on sellainen. Mutta onko sulla jäänyt jotain sellaisia niin kuin yksittäisiä juttuja? No en mä tiedä.
sillä ehkä just noin, että se 2012 vuodesta niin kuin muistaa jotenkin niitä enemmän niitä tota, niin, jotenkin niitä pelejä, minkälainen se Jokerit-sarjakin oli silloin, että kuinka monta peliä meni jatkoille ja kuinka monta niistä tota, niin, voitettiin, vaikka oltiin vähän niin kuin saatiin olla pelissä itse salta vastaana, mutta jotenkin oli semmoinen luotto, että kuinka me kuitenkin voitetaan, saadaan se yksi maalipaikka ja joku sen tekee. Että, tota, niin, ehkä jotenkin semmoinen, niin kuin, ehkä jotenkin kuitenkin se 2012 vuodelta muistaa niin kuin enemmän niitä pelejä. Ja niin. Et ehkä finaaleit ei nyt niinkään muista. Ehkä just oman tokavikan finaalin muistaa, kun veti se keuhkopuhki, veti sitä siitä tota, niin koko peliä mietittiin, että mikä on, kun ei oikein henki kule. Et ehkä sen sillä muistaa, kun siinä hämärän rajamailla tuli aina vaihtoa ja makasi siellä. Ja muistaa, kun tehtiin jatkoa voittomaan, että jes. Ja ehkä sitten seuraavan pelin muistaa, kun katsoi kotoa. Niin. Yeah. No hei, mennään niin sun alkutaipaleeseen. Sä tulit Jyppiin silloin 2000-luvun alkupuolella nuorena poikana, voisi sanoa siihen aikaan. Ja teitä oli silloin, täällä oli samaikäistä porukkaa, oli Hytösen JP:tä ja Immonen, Vemmu Virtanen, Jäsä Jääskeläinen, Filppula, Ilari, tämmöisiä jätkiä. Onko siinä, näet sä mitään? Nythän on vähän samanlainen tilanne tämän vuoden Jypissä. Siellä on tommosia, ne on ehkä vähän nuorempia vielä, mitä te nyt tällä hetkellä, nämä meidän nuoriso-osasto, mutta onko siellä mitään semmoista samaa, että mitä te touhuu sitten siihen aikaan ja mitä tämä nuoriso touhua nyt? En mä tiedä, ainakaan vapaa-ajalla. Se on aika eri maailma, mitä silloin on tehty vapaa-ajalla kuin nykyään. Eihän silloin enemmän touhuttiin niin kuin kaikkea muuta kuin, että silloin enemmän touhuttiin niin kuin yhdessä tehtiin kaiken näköistä. En tiedä, en itse asiassa oikein osaa niin kuin sanoa, että olihan se semmoista, silloin se oli, meidän joukko oli vaan just niin kuin se oli, koko joukko oli jotenkin semmoinen, että ei ollut, siellä oli, Valliheimo tuli samaan aikaan kuin mä tulin ja se oli ainut, jolla oli lapsia silloin ja se oli jotenkin niin enemmän vielä niin kuin sillä jollain tapaa niin kuin oltiin enemmän vielä niin kuin ikä oli lähempään toisiaan, että ei siellä ollut oikein ketään semmoista niin kuin tosi kokenutta ja kun nyt siinä on aika iso haitari tuossa joukkueessa ja ehkä silloin niin kuin, niin, se oli se arki vähän erilaista muutenkin silloin, että aika vaikea jotenkin, kun sitä muistelee sitä aikaa, niin ei oikein, vaikka näin nuori ollaan, mutta muisti jotenkin mennyt noilta ajoilta, että ei oikein tavallaan muista sitä, että minkälaista se on ollut se reenaaminen silloin ja minkälaista se on ollut se urheilijan elämä muuten, että on se varmaan nykyään mennyt aika paljon niin kuin pro-suuntaan siitä, mitä se on ollut silloin 2004, kun on tullut tänne, että silloin vedettiin varmaan jääreenit ja nekin varmaan vaan vedettiin läpi, että sitten lähdettiin kahville ja istuu kaupungille loppupäiväksi kahville ja lounalle. Että on se varmaan niin kuin aika proomaisempaa mennyt se asia. Kyllä. No nyt tästä vielä tuli mieleen, että ollut vähän tota, oli juttua ikärasismista tuossa, että siellä on 32-vuotiaita ja muuta ja jopa lähes 40-vuotiaita joukkueessa, niin tota, oletko sä itse tuntenut sille, että pääseekö tuossa joukkueen sisällä niin kuin jätkien, nuorempien jätkien kanssa samalle juttutasolle? Sua on kuitenkin aina pietty vähän tuommoisena kepeämpänä jätkänä, että pystyykö sitä, pääseekö siellä samoille jutuille? Kyllähän se pääsee, jos haluaa päästä. Tota, niin, kyllä mäkin vasta vähän aikaa sitten latasin itselleen Snapchatit ja Instagramit ja näin, että siellä vähän ollaan niin kuin asioissa mukana, mutta tota, niin, kyllähän se on aika paljon itsestään kiinni, että jos haluaa päästä, niin kyllähän se pääset, kun käyt kysymässä asioista. Ja kyllä itsellä on ollut aina jotenkin semmoinen niin kuin semmoinen niin kuin ajatusmaailma, että haluaa niin kuin vähän oppia tunteekin pelaajia ja sitä kautta vähän pääseekin niin kuin yhteisiin juttuun ja käy kysyä, heittää vähän juttua niin kuin siitä niin kuin heidän elämästä ja tollaista. Että kyllä se on itsestään kiinni, pääseekö vai eikö pääse, mutta kyllä mun mielestä pääsee tosi hyvin. Et ei meillä ole ainakaan tuolla kopin sisään minkäännäköisiä ikärasismia eikä siellä oikein puhutakaan siitä mitään. Että ehkä eniten, joka siitä puhuu, niin saattaa olla itse, että heittää niin kuin sitä herjällä vähän molempiin suuntiin sitä asiaa. Joo, mä muistan silloin, kun mä tulin takaisin Jyppiin, mä olin 36, eli jo ikämies siinä vaiheessa, niin ensimmäinen treeni tälleen keväällä, kun alkoi kesätreenit, niin tota, käytiin juokseen toi Jyvälän lenkki, niin Pessi Peson oli ensimmäinen, kuka mulle tuli juttelemaan siinä lenkin kanssa, ja juteltiin Pessin kanssa silloin se koko lenkkimatka siinä yhdestä, ja Pessi oli varmaan joku 19 vuotta. Varmaan hyvin juttuja ollut. Kun oli hyviä juttuja, kyllä. Mutta se siis oli tosi mukava fiilis itselle jo siinä vaiheessa. Että. Joo, kyllä se niin kuin niin kuin sanoin, niin kyllä se niin kuin itse pyrkii paljon juttelemaan porukan kanssa ja pitää siellä semmoista niin kuin
On aina pyrkinkin pitää semmoista hyvää ilmapiiriä päällä, että ihan sama, että ollaanko kopissa vai pelissä vai saunaillassa vai missä, mutta itsellä se on ollut aina aika tärkeää. No hei, sut tunnetaan niin kaukalossa kuin kaukalon ulkopuolellakin sellaisena kaverina, jollekin aina sattuu ja tapahtuu vähän kaiken näköistä, niin pelottaako yhtään siirtyä siviilipuoleen toimimaan normaalien ihmisten kanssa? No ei kyllä pelota. Niin kyllä tässä on tullut pyörittyä normaalien ihmisten kanssa, että on jäänyt ulkopuolella muutenkin jo pitempään. Mulla on kyllä ihan selvät, tosi motivoituneena ja nöyränä kyllä lähtee sinne uusiin haasteisiin kohti. No, sä oot ollut aina timanttisessa kunnossa ja urheilu-uralla, että epäilyttääkö yhtään, että käykö vähän niin kuin meikäläiselle, että vuoden aikana plus 10 kiloa lisää painoja, vai onko sulla jotain suunnitelmia, niin kuin meinaako harrastus kuitenkin jatkoa jollakin tapaa? No kyllä mulla on semmoinen suunnitelma, että en mä anna niin kuin itteni huonoa kuntoa mennä, enkä sitä, että sä olisit ollut huonossa kunnossa, mutta kyllä itselle on ollut jotenkin aina tärkeää niin kuin semmoinen niin kuin oman kropan hyvinvointi ja semmoinen, että osaa tietenkin nauttia elämästä, mutta kuitenkin silleen, että kyllä mulle en näe, että pystyisin olla vuoden päästä niin kuin hirveästi huonommassa kunnossa. Todennäköisesti on ihan hirveät kilot ottaa tuohon kaikki, mutta kyllä mulla on ainakin semmoinen suunnitelma tuossa, että pyrkii liikkuu ja elää niin kuin sen puolelle, että pitää itsestään hyvää huolta. En usko, että se välttämättä niin kuin lätkä on muuta kuin katsoman puolelta, mutta kaikkea muuta kyllä varmaan pyrkii tekemään. Golfia tietenkin, ilman autoa. Kiitos Opa kaikista näistä vuosista pelikaverina ja ennen kaikkea loistavana ihmisenä. Ihan loistava homma. Nyt vielä voit kertoa terveiset jyppiläisille. No ei mitään, pidetään lippu korkealla, nähdään halliin vielä tulevaisuudessakin. Kiitos. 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 Nyt voidaan skoolata juomat. Ai kelle sattuu ja tapahtuu. Ei tässä ole mitään järkeä.